Hei ja tervetuloa Aikuistubettajien YouTube-kanavalle. Minä olen Kati ja tällä viikolla on minun vuoroni esitellä oma kanavani. Teen Katin asiat kanavalle videon vähintään kerran viikossa. Perjantaisin ilmestyy viikon varrelta video, joka on vähän semmoinen My Day-tyyppinen video, jonne kerään pieniä pätkiä viikon ajalta tapahtuneista asioista. Lisäksi sinne saattaa ilmestyä video, joka liittyy johonkin tiettyyn aiheeseen. Muun muassa joku leivontaohje, testailu, vertailuvideoita, reissuvideoita ynnä muuta sellaista. Katin asiat kanavalta löytyy videoita laidasta laitaan. Sieltä voi saada vaikka ideoita, että mitä tekisi ruuaksi. Tai muita arkielämän pieniä vinkkejä. Videoiden tekeminen on kiinnostanut minua jo useiden vuosien ajan. Olen aika kameraujo ihminen ja kameran edessä puhuminen on vaatinut multa tosi suurta heittäytymistä, mutta se on kannattanut. Olen saanut tosi paljon rohkeutta tämän ansiosta. Aloitin alun perin tekemään videoita sisustustuunailuistani, mutta kun tuunausideat alkoi käydä vähiin, niin halusin kuitenkin jatkaa videoiden tekemistä. Tämä on semmoinen harrastus, jossa voi käyttää luovuutta ihan koko prosessin ajan. Videoiden suunnittelusta, kuvaamisesta ja ihan editointiin saakka. Nykyään teen tuunaus- ja askarteluvideoita toiselle kanavalleni. Sinne saattaa välillä tulla videoita useampi peräjälkeen ja välillä saattaa tulla vähän pidempi tauko. Ihana Iiris Silander kutsui minut mukaan aikuistubettajiin noin 7 kuukautta sitten. Meillä on ihan mieletön porukka kasassa ja olen saanut paljon uusia ystäviä tämän harrastuksen myötä. Viime viikolla Inari äidin puheenvuorokanavalta esitti mulle kysymyksen, mitä aion tehdä kesälomalla, jos vietän kesälomaa. No mitään kesälomasuunnitelmia ei ole lyöty lukkoon vielä, mutta ihan varmasti tulee käytyä pohjoisessa kotiseudulla moikkaamassa sukulaisia ja ystäviä. Ja mahdollisesti tulen käymään lavatansseissa, missä en ole käynyt 20 vuoteen. Kamera kulkee tietysti mukana myös kesäloman ajan. Ensi viikon aikuistubettajana nähdään ihana ja monipuolinen Iiris Silander. Iiris tekee videoita muun muassa äitiydestä, eläimistä, hyvinvoinnista ja lisäksi sieltä löytyy tosi mielenkiintoisia haastatteluja. Mutta annetaan Iiriksen esitellä oma kanavansa ensi viikolla. Iirikseltä haluan kysyä, että mikä on kaikkein haasteellisinta tubettamisessa? Onko se kenties ajanpuute, editointi vai joku muu asia? Hei, muista tilata aikuistubettajien kanava ja klikkaa sitä kellon kuvaa, niin saat ilmoituksen aina kun uusi video ilmestyy kanavalle. Olisi tosi mukava, jos tilaisit myös minun kanavani, jos sisältö sattuu sinua kiinnostamaan. Mutta nähdään taas. Moikka!